perjantai muotinäytöstä. Siis tää on ihana, pehmeä, kevyt neule. Aivan upea. Siis niin ihana. Mä pistin leggingseiksi nää mummileggingsit ja jalassa mulla on pässin pökkimät. Nää ei ollut ihan täysin villaa, näissä oli jotain muuta myös, mutta yli puolet villaa. Ihana neule, aivan ihana. Siis tosi kevyt, siis oikein semmonen tekee mieli pistää päälle. Ei pistele, ei kutita. Meillä sataa lunta tuo ulkona, hyvin hentoista lunta. Tää sopii just tohon ja jotenkin nää hiet on semmoset, haluu vetää ne näin, että lämmin. Aivan ihana. Kiitos E. Sitten muumitunika edelleen jalassa. Nää hiet on just tämmöset puolipitkät ja tulee semmonen olo, että haluan vetää niitä vähän ylemmäs. Täällä taskut. Tykkään. Ihana. Värikäs. Kiva. Hiet voisi olla aavistuksen niin kuin löysemmät tästä, mutta ei mitenkään haittaa. Ei haittaa. Ja kiva, että ne saa vedettyä tänne, koska tykkään tällain laittaa. Ne on kivat. Mulla on nyt uusi puhelinteline. Ja tää on paljon jämäkämpi kuin se edellinen. Hiukset on nyt kyllä mitä sattuu, mun täytyy tehdä näille jotain. Mut hei, kiitos ihanista vaatteista. Kiitos sirottimista, ne on pestynä tuolla. Täytyy suolasirotin täyttää ja sit kun ostan pippurisekoitusta, niin laitan pippuria kanssa. Ja suklaat on hyviä ja mitä muuta mä sain? Nyt mä en muista. Mut kiitos kaikista, mitä sain. Kaikki on ihania. Täällä tosiaan hei satelee lunta. Ei kiva. Pistetään toi puhelinteline pois. Siinä oli Bluetooth kanssa semmonen, että pystyt niinku kauempaa sen klikkaan päälle ja muuta. Mut mä menin sitten avaan sen Bluetooth-jutun. Ja mä en saanut sitä enää toimiin, kun mä menin sen aukaseen. Mut se ei kyllä haittaa, ei mulla ollut tarkoituskaan sitä käyttää. Eli ei haittaa. Nyt mulla on puhelin ilman koteloa, pysyykö se tässä? Ei pysy, mun on otettava kotelo, oottakaa. Dudi, oi että tää on kamala tää. Hiukset on nyt kamalat, mutta ehkä mä saan niihin jotain ryhtiä. Ehkä. Jep. Hei, luetaan noita kevään merkkejä. Kertokaa, tehdään tästä keväästä tämmönen yhteinen kevät. Ja kerrotaan täällä kanavalla, mitä kaikkea ollaan nähty. Mitä kevään merkkejä on. Mä otan tuolta hiuslenkin. Tällainen mutupurkki. Hiuslenki ja pistä hiukset kiinni, koska ne ei ollut nyt kovin nätit. Enkä osaa niitä nyt laittaa muuten. Riihimäellä tuli tiistai- ja keskiviikon välisenä yönä 40 senttiä lunta. Kevään merkki, niinpä. Ingebrit kertoo, että 3.4. eli tuossa nyt on 15. päivänä lokit palanneet. Ja ilmeisesti sinivuokonlehtiä on jo esillä ja lunta. Kyllä. Hellu kertoo, että kollit herää talvihorroksesta. Ilmeisesti kollikissat. Sehän on, joo. Mira Espoosta kertoo, että näki lauantaina leskenlehtiä,
muurahaisen ja mehiläisen pojan kanssa. Muistaakseni Mira kirjoitti, että pojan kanssa. Anteeksi, kun en ole pistänyt sitä ylös tänne tarkemmin, mutta muistasin, että se oli Mira. Etelä-Pohjanmaalla on kurkia ja joutsenia, kuten täälläkin. Jep. Päivi Tukholmasta kertoo, että siellä on sinivuokkoja, leskelehtiä, krookuksia, pääsiäisliljoja, petolintuja on näkynyt, joutsenia, kyyhkysiä, paljon pikkulintuja, joko tulossa Tukholmaan tai jatkamassa matkaa muualle. Joo, oh, voi että, olispa täälläkin jo, meinaa sinivuokkoa ja leskelehtiä ei ole vielä. Kristalli Porista kertoo, että on nähnyt haikaroita ja joutsenia. Jep, kiva. Linnut palaa Suomeen, ihanaa. Mun suttuvihossa oli muistissa näitä. Eilen oli kiva live, juteltiin kyllä vähän asiasta ja toisesta. Ja just täällä en välitä niistä nyt sitten jutellakaan, että livessä voidaan jutella kaikenlaisesta, mutta täällä varsinaisessa videossa yritetään pitää niin sanotusti positiivisena tämä tunnelma. Vaikka omista huolista välillä kerronkin, koska tämä on mun kanava ja mä kerron mun elämästä ja mun huolista ja näin, mutta sitten hyvän kautta yritetään jatkaa eteenpäin ja jos vaan voin olla jollekulle toi vertaistukena, niin mielelläni olen. Eli siitä on kyse täällä, miksi Tarja puhuu välillä negatiivisia. Ja muistetaan, hei, jos teillä on negatiivisia ihmisiä elämässä, jos teitä niin sanotusti kiusataan, eli jos on joku arvosteleva ihminen, sekin on kiusaamista, että kaikkea arvostelee, niin karsi pois. Karsi pois semmoset ihmiset. Ei itsekään. Yritetään olla arvostelematta, yritetään olla olematta negatiivisia, koska se negatiivisuus ja synkkyys ja semmosessa vellominen, niin se mustuttaa sielun niin sanotusti. Semmoinen ihminen ei ole sisäisesti kaunis, joka ei osaa muuta tehdä kuin arvostella muita ja nähdä kaikessa negatiivisen. Ja jos tosiaan on ihmisiä, jotka on semmoisia, niin karsitaan ne pois. Ei olla niiden seurassa. Jos itsellä on niin kuin semmoinen olo, että mä en tosta ihmisestä välitä enkä tykkää, niin ei olla sen seurassa. Ei väkisi niin kuin yritetä kestää jotain semmoista, mistä ei tykätä. Sama vaikka videot, mitä katsotaan. Jos siellä on semmoisia, mistä et tykkää, niin älä kaada sen niskaan negatiivisuutta. Niin paljon ihmiset haukkuu ja on ilkeitä, mikä on tosi surullista. Siis arvostella saa ja mielipiteitä saa olla. Mutta jos ruvetaan ilkeileen, niin se on niin kuin no, no, no. Ilkeily on tosi niin kuin, no se on sairasta. Ei siinä ole vähääkään tervettä niin kuin hiventä semmoisessa, jos täytyy ilkeillä jostain ihmisestä. Silloin on omat asiat tosi huonosti. Jos minäkin olen semmoinen ihminen esimerkiksi jonkun mielestä, että onpas kamala ihminen ja aina se sitä ja aina se tätä, niin älä hyvä ihminen katso mun videoita. YouTube on täynnä ihmisiä ja erilaisia ihmisiä, erilaisia videoita. Katsotaan videoita, jotka tuottaa meille hyvää mieltä. Ollaan ihmisten seurassa, jotka tuottaa meille hyvää mieltä. Koska se positiivisuus, sitä tarvitaan tässä maailmassa, varsinkin nyt, kun on kaikkea pahaa
ympärillä, niin yritetään pysyä positiivisina ja ei alennuta siihen, että ketään haukuttaisi tai että jos joku ei miellytä, niin annetaan sen ihmisen olla. Keskitytään sitten muihin. Semmoisiin, joista tykätään ja joista saadaan sitä hyvää mieltä ja iloa elämään. Sitä mä toivon ihan jokaiselle. Hyvää mieltä ja tavallista turvallista arkea. Onnea elämän valinnoissa ja sitä, että kun herää aamulla, niin on tyytyväinen omaan elämään. Ja jos on huolia ja murheita ja sairauksia ja muita, niin toivon, että mahdollisimman hyvässä hapessa oot niiden suhteen. Ja muistakaa, hei, jos on synkkää, niin kyllä se parempikin päivä vielä tulee. Aivan varmasti se parempikin päivä tulee. Se on, mä tiedän, että sillä hetkellä, kun se synkkyys iskee, niin se ei tunnu siltä, ei yhtään, että koskaan niin kuin paremmalta elämä tulisi näyttää. Mutta kun jatkaa vaan sitkeästi eteenpäin päivästä toiseen, niin huomaa joku päivä, että hei, mä selvisin siitä. Näillä yritetään mennä eteenpäin. Totta kai mä pistin tämmöset. Nämä sopiikin tämän kanssa. Toi valkoinen neule oli kyllä ihana päällä. Se yllätti, kun sen sujautti päälle, niin ihana. Oli niin semmoinen pehmeä ja lämmin ja kyllä. Valkoinen on arka väri, että sen kanssa saa olla tosi tarkkana, mutta justiin, että en kotona välttämättä sitä pidä kauheasti, vaan sitten kun lähden just johonkin hoitaan asioita tai jotain, niin on nätti paita päällä ja näin. Tarkoitan justiin, että jos mä syön tai jotain sen kanssa, niin saatan sotkea se. Jep. Mulla on tossa pino postia, joita pitäisi lähetellä. Lähtee Merja Uulle hyvän mielen postia. Ja mä mietin, että varmaan tässä huhtikuussa vielä jonkun valkkaan, jolle lähetän hyvän mielen postia. Merja on siellä sairastellut ja mä lupasin Merjalle, että mä laitan hyvän mielen postia tuleen. Ja eli mun hyvän mielen posti, mä arvon sen aina noista kommentteja, siis joka usein kommentoi, että mä niinku tunnistan nimen, niin mä laitan sitten vaan vastauksen sinne kommenttiin, että hei, täältä olisi tulossa hyvän mielen postia, että pistäkö mulle sähköpostiin osoitteen. Niin tämmöstä. Tänään on hyvä mieli, vaikka ulkona sataakin lunta. Ensi viikolla mä kattelin, niin 8-14 on luvattu lämpöasteita. Ja jos se nyt pitäisi siellä tosiaan, vaikka siellä 8:ssakin, niin 8 on jo aika hyvä lämpöaste. Talven jälkeen se tuntuu kyllä lämpimältä, niin kyllä, please, tule kevät jo. Tahdon kevään, kunnon kevään ja kuuman helteisen kesän tahtoo tarja. Kyllä. Tämmösiä. Eipä tässä. Sain meikikko rasvat naamaa ja hiukset saa nyt olla näin. Ja postia tulee tänään tai on tullut. Käyn jossain vaiheessa kattoon, jos on jotain mielenkiintoista. Tuskinpa siellä mitään. Yhtä kirjettä kyllä odotan, että saa nähdä. Saa nähdä sitten. Tää tunika on kiva. Tää on ihana. Ja mä tykkään, kun on taskut. Me naiset tykätään taskuista. Ainoa on tosiaan, että nää vois olla pikkusen löysemmät nää hiat. Mut kyllä mä näihin totun. Totun. Ja mä oon semmonen, että mä tykkään just kääriä hiat vähän ylemmäs. Niin tää on kiva, että nää pystyy kääriin ylemmäs. Kyllä tähän. Ja tää on ihanat värit. Nämä korvikset on just tähän sopivia. Tuossa on
Ei tasan samaa, mutta sopii kumminkin. Toivottavasti sulla on ihana viikonloppu edessä. Hei, niin tänään on perjantai ja tää tulee lauantainen, sulla on viikonloppu menossa. Kuinka monella on kesämökki? Tai siitä siirtolapuutarhamökki, jota laittelee kesää varten. Ootteko jo käyneet mökillä? Varmaan. Tämä on semmoinen vuoden aika kyllä, varmaan joilla mökki on. Tai sitten jos sulla on oma puutarha tai parveke. Ootteko laittanut kasvaa juttuja? Mulla on niinku haaveena se, että mulla olisi ensi kesänä amppelimansikka ja amppelitomaatti. Missä sitten olenkin. Et se on mulla semmonen, mitkä mä haluun. Ja hei, muistakaa kertoa noita kevään merkkejä. Nämä lumisateet kanssa tosiaan yksi kevään merkki. Sitten se sulaa kyllä pois nopeeta, mutta tää on tätä. Ja joku sitä laittokin, että kun on vaihtanut jo kesärenkaatkin. Vaikka tietää, että niin sanottu takatalvi voi yllättää, eli tosiaan tulla lunta ja olla, kun yöllä on pakkasta ja näin, niin aamuisin ei välttämättä ole paras mahdollinen aika lähteä kesärenkailla ajelemaan. Tää on tätä. Olkaa tarkkana, ei vaihdeta liian aikasi. Ja hei, muistakaa SPF:t kehiin. Eli nyt viimeistään pitää laittaa sitä SPF:ää, jos tuo ulkona liikutaan. Eli suojataan meidän kasvoja ja muuta ihoa, ettei tuu sitä melanoomaa. Mulla on tässä tämmönen ihan mini 50 SPF, tää on La Roche-Posay. Ja sit mulla on biotermiä vielä ja se yksi tämmönen näyte I+M. I+M. Luonnon kosmetiikka Berliin, niin tää on kans 30. No, mulla on tossa valmiina, että sitä kun on semmosia päiviä, että lähtee tonne pihalle enemmän, niin josko muistais sit laittaa. Ja hei, se aurinkosuoja pistetään sinne viimeisenä, koska jos sä paat sen tonne alle, niin se ei sieltä suojaa, jos sen päälle tulee muitakin voiteita. Niin muistetaan laittaa, ellei se ole sitten päivävoiteessa, niin no tulee se silloinkin sitten päälle, päällimmäiseksi. Mut jep. Ihanaa viikonlopun jatkoa sulle. Mä palaan vielä. Kävin hakemassa postin. Ja siellä on sitä lunta. Juhuu! Sula pois! Tahdon kevään ja kesän. En sinua kakkatalvea. Siellä oli Koksalta toi vasemman polven 5-vuotis toi seurantakysely. Et se voi lähettää postissa tai sitten netissä vastata. No, mä yritin heti mennä vastaan, niin se väitti, että mä oon monta kertaa yrittänyt jo väärin kirjautua, että puolen tunnin päästä uudelleen, eli siellä joku häikkä. Niin siellä on siis sillain, että tulee tuo etäseuranta oirelomakkeella vuoden ja 5 vuoden välein, taikka niin kuin vuoden ja 5 vuoden kuluttua. Ja sitten 10 vuoden kuluttua tulee toi oirelomake ja röntgenkuva. Ja sen jälkeen on sitten 5 vuoden välein aina toi lomake ja röntgenkuva. Ja sen mukaan sitten, miten jalka oireilee, mutta mulla on jalka siis täysin bueno. Sehän on ollut tosiaan kipeä tossa, kun oli tää toinen, eikä voinut varata sille niin paljon. Niin tää oli kipeämpi, mutta siis se, että itse leikkausjuttua kun mietin, niin tämähän on ihan priima vielä. Eli mun kohdalla on asiat hyvin. Mitäs täällä kysellään? Täällä kysellään siis viimeisen kuukauden aikaisia juttuja, että onko ontunut ja muuta, niin ei mitään. Hienoa vastata tänne kaikkiin, melkein luulisin, että kaikkiin, että hyvä.
Ei oo, ei vaivoja ja näin edelleen. Hieno homma. Joo, mä mietinkin, että mitä koksasta nyt tulee. Mutta se oli se. Joo. Ja mulla unohtui nämä villasukat jalkaan, on ihana lämpimät. Mutta kyllä tuo ulkona mä vein roskat ja otin postit, niin ei vitsi. Ja tos kun avasi ulko-oven, niin lunta tuprunut siihen, ja kun ei kukaan ole kulkenut, niin ihan siis... No, mä harjasin noin portaat tosta nyt sitten, että on ainakin vähän yritetty. Tuuli välillä pyörittää, huomasin, että paikka paikoin on niin kuin enemmän lunta. Ja... No, tää on tätä. Ne kyllä sanoo, että talvi ei hellitä otettaan ihan äkkiä, ja kyllähän se näköjään näin nyt sitten menee. Voi niitä pieniä öttiäisiä, jotka on jo herännyt ja siellä ollaan valella, ja sama linnut, jotka on tullut. Joutsenet ilmeisesti kestää aika hyvin tuommoista vilposta, ja kaipa ne kaikki muutkin sitten, kurjet ja hanhekki. Kestää. Hei, mitäs mä tuossa luin? Etelä-Pohjanmaalla ainakin jäniksiä näkyy pelloilla, että ovat heränneet. Ja Marjo kertoi, että heränneet, onhan ne nyt hereillä ollut, mutta enemmän liikkeellä kuin on. Että kyllähän talvella tuossa pupusten jälkiä on näkynyt, mutta... Ja Marjo kertoi, että fasaaneja ja rusakko on osunut silmiin. Fasaanit on ihania, ne kukot huutelee ja joo. Semmoset keväänmerkit on kerrottu. Ja hei, muistakaa kertoa niitä keväänmerkkejä. Musta on kiva lukea ja miettiä, että voi vitsi, olisipa meillä niin kuin toi Päivi kertoi niistä, mitä siellä Tukholmassa on. Mutta kyllä meillekin vielä tulee ihan varmasti. Ja meillä on se siitä ihana toi... Talon etupuoli, että sieltä tulee noi voikukat tulee superaikasi, koska siihen räköttää niin kuin keskipäivällä toi aurinko just niin kuin tonne puolelle. Se nousee tuolta, tohon se räköttää eniten ja sit illalla tuolta, niin siihen nousee sit seinustalle noita voikukkia. Niin ne on kans semmonen, silloin niistä iloitsee niistä voikukista, kun ne on just semmonen, että ihanaa, hei meillä kukaan on jo voikukat kukassa täällä. Ja kyllähän noi sipulikasvit, just noi krookukset ja muut, niin nehän kestää kyllä kylmää. On taas ollut hiljaa, kuten huomaa, niin sit haukotuttaa. Ne kestää kyllä kylmää ja toivottavasti eivät ne lumesta suutu, missä ovat nousseet. Kyllä. Täällä on kaikki hyvin. Mä pistän tällä tämän pakettiin. Mun päivässä ei tule oleen tässä sen kummempaa tälle päivälle. Eikä varmaan nyt viikonloppunakaan saa nähdä, koska innostun saunaan menee. Ja sit mun tarvitsi toi rappu pesasta. Siellä on niitä mustia jälkiä, kun tuli silloin, kun lumen pinnalla oli sitä mustaa, ja se on varmaan sitten tuossa hiekan pinnallakin ollut, kun sit on aika paljon tuo rapussa. Mutta minäpä ne pesasin jossain vaiheessa pois. Oh. Katsotaan sitten, kun siltä tuntuu. Mutta tosiaan, sillain on kyllä hyvä mieli, että asiat on niinku, kutakuinkin kondiksessa, niinku, näet, on onnistunut leikkaus ja muuta. Ja mieli on ihan hyvä. Maanantaina meen palveluliikenteellä kylälle, tai tonne Prismalle. Soittelin tossa sinne kuskille, että poimikko mut kyytiin, ja sanoi, että juu, sopii. Ja sinnehän sitten menen, ja tulen, siinä on tosiaan se pari tuntia aikaa, niin ei tarvi istuskella siestä sen kummemmin. Saa hoidettua apteekkikäynnit ja muut. Mut siis toi Trulicity mulla on tohon diabetekseen, ja se ei niin kuin on niin hyvä kuin Ozempic. Se ei pidä noita verensokeriarvoja niin hyvin kurissa, ja sit se ei vaikuta tohon syömishimoihin niin hyvin kuin Ozempic vaikuttaa.
Ja mua harmittaa ihan sikana, kun mä en sitä osempikkiä, kun sitä on niin huono saatavuus. Mä kysyn sitä, mun mielestä mulla on sitä. Mun täytyy kysyä, että mitä mulla on siellä reseptillä, onko ykköstä vai puolikasta. Ja jotain siellä on jäljellä, niin pyydän varmaan ne, jos sitä taas saa, ja sitten pyydän uusiin reseptin. Trulisitia mulla on siellä ihan kunnon satsi, mutta mä ottaisin mieluummin sitä osempikkia, että se, kun se nyt saatais sillain, että niille, jotka ei tarvi sitä niin kun terveys, niin on toikin laihduttaminen, liikalihavuus on myös terveysjuttu, mutta että jos ei ole diabetespotilas, niin se olisi kyllä kiva, että se olisi, diabetespotilaat menisi edelle. Eli lääkärit ei määräisi sitä ennen kuin on toi saatavuudet taas tasassa. Mutta sit on nyt turha rutista. Ei vaivuta epätoivoon. Toivottavasti sulla on siellä kivaa. Ja muista, sä oot ihana. Sä oot tosi ihana. Te ootte niin kivoja. Meillä oli niin kiva live eilen. Niin monesta asiasta puhuttiin ja synkistä ja muistakin. Ja hei, ensi torstaina kello 7 live puhutaan kiusaamisesta, kaikenlaisesta kiusaamisesta. Koulu, työpaikka, nettikiusaaminen, ihan kaikki. Kaikenlainen kiusaaminen, siitä jutellaan, niin tuu ihmeessä mukaan. Ja mitäs meillä on? Meillä on tulevia livejä. On sitten sen kiusaamisen jälkeen tulee olemaan kantasuomalaisten syntyvyyden lasku. Pohditaan sitä, miksi ei tehdä lapsia. Siis niin kuin me, jotka on täällä oltu niin kuin aina, niin miksi me ei tehdä tuota beibejä. Ja sitten tarotkorteista ja povauksesta jutellaan seuraavan. Eli tässä on huhtikuun teemat on niin kuin tässä. Vielä kiusaaminen, syntyvyyden lasku ja sitten tarotkortit ja povaus. Niistä jutskaillaan sitten joka viikko. Ja nyt ei pitäisi tulla mitään peruuntumisia, ellen ole satu oleen kipeä, koska noi ei tule muksuja sillain nyt oli toi pääsiäinen, sekoitti vähän, niin silloin viimeksi peruuntu sitten viime viikolla, mutta tämmösiä, hei! Muista, hymyilet, löydät iloja arjen pienistä jutuista. Se on tärkeää. Nautitaan tästä elämästä. Ei sen tarvitse olla mitään hirveän jännää ja tapahtumarikasta. Se on hyvää näinkin.